Ajateltiin pistää tietä piiloon. Käydään aamukahveella tuossa vähän ajan päästä. Huitti sisä. Komeita kalustoa on liikenteessä. Pasi on hinkannut 2 viikkoa tallisautoa Misa-mallissa. Kuskikin. No kuski on. Se pitää muistaa. Joo. Auto on läpikäytynä ja kaikki on ok. On hieno. Lähtiessä puhuttiin, että missä on Vesilahti. Ja kun meidän mielestä se ei ole niinku missään. Eikä ollut. Millainen meidän suunnistus? Ihan hyvin. Navigaattori ei tehnyt mitään. Ja... Mut perille päästiin kuitenkin. Joo, mutta onneksi mies ties sen verran, niin ymmärsi edes kääntyä takaisin. Joo. Me oltais tultu. Olisin sanonut, että hänellä on systeemit tässä kaikki. Mä sanoin, että ei mitään, me lähdetään ajaa perään ja niin. Oltais ajettu perään vaikka Kanadaan asti, mutta sit kun Pasi pysäsi tien varten ja sanoi, että hänellä ei ole navigaattori toiminut enää viimeiseen 40 kilometriä. Ameentie oli vähän aika takaperin. Mun mielestä siinä piti mennä, mutta navigaattori ei tehnyt mitään. Niin... Vähän ollaan myöhässä aikataulusta. Me käydään nyt ratakiertää ensin ja käydään sit vasta ilmoittautumasta. Me koitetaan juosta aikatauluun vähän kiinni sillä tapaa. Ei tässä mikään paniikki ole. Vesilahti ei siis ole missään. Ei. Tiimipalaveri tässä kun ruokaillaan ja kisa pärähtää ihan just käyntiin, niin meillä oli tiimipäälliköllä oli ajo-ohjeet meidän tulostossa just otetaan ne nauhalla oikein. Ekalla kierroksella se 90% ja toka kierros 110%. Eli aloitamme täysillä ja sitten kiristetään siitä. Se on sitten yhteensä 100. Kyllä. No sinähän sen sanoit. Käytiin rata kiertää 3 kertaa. Kommentteja. No joo, siis onhan se. Siellä on semmosia tasasta S-mutkaa ja pitäis vaan muistaa ne kaikki. Ettei tuu ihmeteltyä sitten, että oliks tää nyt se ja tämä ja tuo. Joo, ja mitäs hyvä tulee? ainoa suora taisi löytyä tosta maalisuoraan. No joo. Stadion osuudella kun tullaan, siinä on vähän suorempaa ja yksi mutka ja... Muuten saa kääntää. Onko vaikea muistettava, kun se on niinku koko reitti samannäköistä läpi? Tämä juuri. On se vähän. Juu, ja sen verran hatara pää, tämmönen vanha nyrkkelijä pää. Just tästä varikolta saa just lähtöä, mutta loppu on pimeätä. Eikä tarvitse nyrkkeilijäkään.
eka kierros ajettu. Hiasta haukottelee, siinä isä kävi auton läpi ja siellä ei mitään erikoista ollut. Pito oli tosi hyvä. Nyt puuttu kartturi tuosta vierestä, niin jarrupaikat oli kyllä ihan hukassa, että saisi varmaan niinku 5 tai 10 metriäkin myöhempään jarruttaa. Että auto pysää kyllä tosi nopeasti nyt kun kartturi puuttuu vierestä. Mutta muuten tosi hyvä rento veto ja oli kyllä hauskaa ajaa. Tosi hieno toi reitti. Siinä on nypynylitystä ja kääntyy ja pääntyy joka suuntaan ja auto tottelee, reagoi hienosti, niin on kyllä makea päästä. Voi että. Toinen kierros lähtee tästä kohta liikkeelle, niin käydään tyrkkäämässä se ja katsotaan mikä meillä on tilanne sen jälkeen. Tällä hetkellä ollaan luokassa 2. 60, kun siinä oli kärkeä vai 50 ja niin yleiskilpailussa taidettiin olla 4. Niin katsotaan, mennään toinen kierros vielä, niin mukavaa on. Kisat olisi kurvailtu, auto ehjä, se on tärkein asia ja hemmetin hyvä mieli, osu kyllä hienosti ja oli tosi haastava pätkä ajaa ja 2 kertaan tuli onnistuminen, niin tämä palkitsee jossain kohtaa, mä uskon se. Pari sellaista kunnon paikkaakin oli, missä niinku vähän koeteltiin, että kestääkö pää vai ei kestänyt. Kyllä se kesti. Ja aikakin parani hyvin ja me taidettiin luokkavoittoiset ottaa ja sarjan ulkopuolisten yleiskilpailun toinen. Yksi nelivetoauto sinne pääsi eteen, joku Lamminsivu, Jari, outo ukko, en tunne. Mutta juu, tyytyväisiä ollaan. Hienosti meni kaikki. Komiaa. Palkitaan voittaja Olli-Pekka Kononen. Toisena Aki Ala Värvi. Varvi, mutta tää on ääpiste. Varvi Aal, ääpiste. Kolmantena Juho Paussu. Sitten luokka